Syyslukukaudella on luvassa peruskoululaisille läpi Suomen ennen näkemätöntä energiaviisaskisailua Minecraftissa toteutettuna. Mulla on kunnia olla mukana Suomen energiaviisain kouluhankkeen tuomaristossa. Mä tuun seikkailemaan kisatöissä arvioimaan niitä muiden tuomareiden kanssa. Parhaille on luvassa huikeaa palkintoa. Kaveronin energia-asiantuntijat ovat auttaneet kasaamaan oppimateriaalit tehtävää varten. Oulun kaupungin STEAM-oppimisen osaajat ovat pilotoineet materiaalit pedagogiikan näkökulmasta. Microsoftin tiimi on kääntänyt opit Minecraftin kielelle. Eli missä rakennetaan Suomen energiaviisain koulu? No, se selviää syksyllä ja toivon mukaan mä näen teidän luokan silloin kisassa mukana.